Sulla on siellä iholla diagnosoitu suunympärys-ihottuma, niin minkälaisia tuotteita sä voisit käyttää sinne sun kasvoille? Mitä mä lähtisin sinne puhdistukseen suositteleen? Teepuusaippua puhdistussienen kanssa. Eli hellävaraisesti otetaan kosteeseen puhdistussieneen saippua ja käydään se kasvojen alue hellävaraisesti läpi puhdistussienellä. Pyritään välttämään semmoista voimakasta hankausta. Puhdistuksen jälkeen olisi tärkeää, että me myös sinne suunympärysihottuman alueelle tuotaisiin sitä hoitavuutta, kosteutusta ja mä lähtisin tuomaan sitä sinne ruusukasvoveden muodossa. Pikkusen levittää sinne ja katsoo, että mitä sun suunympärys-ihottuma siitä tuumaa. Jotta me saadaan suojaavuutta myös sinne suunympärys-ihottuma-alueelle, niin jojoba teepuu kasvoöljy äärimmäisen hyvä käyttää joko paikallisesti sinne tai voit käyttää myöskin kauttaaltaan kasvoille. Eli saadaan sitä pehmeyttä, joustavuutta, suojaa tuotua sinne iholle. Toinen ihanteellinen vaihtoehto on kamomilla shea-voide, minkä voi levittää sinne paikallisesti suojaamaan sitä suunympärys-aluetta.